No niin, morjesta! Se on Teri täällä näin, ja tervetuloa Garden Warfare 2 pariin. Ja hei, viime kerran me pelattiin sitä Ice Challenge, tai hetkinen, mikä sahmo se nyt olika? Mä lupailin siinä kumminkin, että mä pelaisin sillä Ice Futikalla, mutta me saatiin jo tehty se sitten se striimissä, tai striimissä pelailin sillä aika paljon, tai käytiin aika monia noita jäähahmoja, niin ajattelin käytä sitä. Ja mehän saatiin tehty se Community Challenge. Ja itse mä en todellakaan muista, että mitä mä sain siitä, koska mä just vilkasin just jotain kännykkää, tai kun mä avasin sen arkun siitä, niin mä en todellakaan muista, että mitä siellä tuli. Mutta mä ajattelin, että voitais käyttää jotain Scientistia, koska mä en oo Scientistia oikeastaan käyttänyt melkein yhtään. Se johtuu varmaan siitä, koska silloin kun tää peli julkaistiin, ne kaikki oli aika OP-ita silloin, niin. Pari taitaa olla mun mielestä ainakin Max Prestigellä, ainakin kalamies, ja mikäköhän se toinen oli. Olisiko ollut kemisti? Niin. Pelataan, mikä tää olikaan, Toxic joku tää oli, Toxic Scientist. Katsotaan nyt se virallinen nimi, ettei kukaan suutu mulle. Teri, sä et tiedä, no okei, mä en tiedä. Dr. Toxic on tän nimi, nice. Ja tota, pitäisikö mä mennä pelaamaan, hetkonen, katsotaas täältä, multiplayer. Pitäisikö mä, mennäänkö turf takeoveriin? Hitto, miksi? Ei, bam, son! Okei, täällä on keskeneräinen somburpia. Ja no niin, musiikitkin alkoi. Dydyn. Mä en tiedä, viitinkö mä edes sanoa mitään tästä mapista enää, mutta katsotaan, jos saadaan defendattu tää vielä loppuun. Katsotaan, mitä tää ampuu. Mikä toksikki ampuu, ja musta tuntuu, että mä otan täällä turpaan. Oh my god, come on, revaivaa mut. Mitä toi scientisti rupis vaan tanssimaan tos noin? Spicy, mikä? Hot shot. Hot shot, very hot shot. No niin. Ei! Mitä? Noni, kiitos. Kiitos revaivista. Mä en tiedä, mitä toi futikka tekee, mutta onneksi revaivas meikäläisä. Tää ei kyllä ihan parhaimmasta päästä, tää scientisti, koska tää tekee näin vähän damakee. Ja mä painan aina R1:stä, kun... Mä oon varmaan viimeksi painanut Card Warfare 1 tai jotain, en mä tiedä. Siinä on just toisinpäin nää. Ability-hommat tai nää. 2-5 tekee ihan läheltä. Nice, siitä tuli. Ahaa, Shared Vanquish, että mulla on toinen striikki. Nice. Mulla on jostain syystä 2 tappoa. Sä olet tulessa. Älä vaan kuole, hyvä. Ota he alttii siitä. Terve! Ei. Toihan sika OP. Toi on ihan sika OP toi huuskoppi. Se kun osuu oikein kunnolla, niin. Ei mahda mitään. Missä se on? Hop! Yle tänne sedän luo. Missä se on? Mä teleportaan sinne. Ja, oh my god, mä uskon sinne tulla vielä, kun siinä oli toi. Oh my god. Ei, älä ruinaa sitä. Nice. Saatiin defendattu toi noin. Tähän taas tulla muuten uusia taunteja tai noita gestureita, jos ette ole huomannut. No on tosta GV1:stä. Oliks toi mikä sitrona toi oli? Oliks se Toxic Citron? Nice, se kuoli siihen. Oh my god, kun mä oon tulessa. I am on fire. Oi, se oli oma. Katselin vaan, kun on niin kasvinen, niin näytti niin kasvilta. Minkamala. Missä on vihollista? Idiotta. Mä revaivaan ton tosta. Noi. Nice. Niin saadaan vähän paremmin defendattu. Kato, täällä oli piilos. Mitä se teet? 4-5 teki äsken lämää. Mitä ihmettä? Mua healthy. Nice. En nyt ihan pääse uimaan nousua yli puoleen väliin, vaikka mä tulin tähän niinku jäljessä. Katsotaan, saadaan puolustettu oikein kunnolla tää nää. Etkö sä saa sitä hengiltä? Kuole! Oh, nice! Nice! Oh, menikö se siitä seinän läpi tai jotain? Tää on kyllä ihme, kun mä saan niinku yhden tapoja ja sit niinku ihan kuolemaisilla. Ei piru vielä, kun mä en kerran revailla tota. Älä me karkuu! You are mine! Nice! Aika hyvin ollaan saatu puolustettua, ei voi muuta sanoa. Nyt on 100 healthi.
Ammutaan tää tästä rikki, ettei nää nyt saa healtia, piru viekö. Hyvä impi, hyvä impi. Ammattimies. Ties heti mitä tehdä. Oh my god! Oi! Hienosti meni teleportti. Mihin mä kuolin? Jaa, shookshotti. Mä luulen, että mä kuolin siihen chilipiin pommiin. Mä olin vähän niinku sellainen vihane, että ei se nyt voinut olla se, mikä muhun osu. Nice. Tää on hyvä muuten kämpi täällä niinku yhdessä paikassa. Näissä, että ne saa niinku noin muut partin ruinattu, mut sit muita nää ei oikein saa. Et. Okei, on tää aika hyvä karakteri sillä lailla. Eniten tykkää kyllä kalamiehestä. Oh my god. Kohta tulee kuolema. 10 tappoa jo. Mä oon miettinyt taas, että pitäisikö mulla sillä tehdä sillä, että mä tekisin GV2 pelkästään sunnuntaisin. Uudet tilaajat ei varmaan tiedä, mutta mä tein aina Car Warfare 1 ennen vanhaa, niin tein pelkästään sunnuntaisin, ellei sitten tullut jotain uutta päivitystä siihen tai jotain hienoa tapahtunut, niin. Sitten tuli niinku muina päivinä video GV1, mutta mietin, että pitäisikö mun vaan siirtää tää sunnuntaille. Kaikki sit tietää aina, että milloin tätä yleensä tulis. Ainoat tapaukset sitten taas ne, että jos mä oon kipeänä tai jotain, ei pysty tekemään. Niin silloin ne ei sitten aina tuu. Mitä mieltä te ootte? Pistetäänkö takas sunnuntaille? God Warfare, oh my god, oh my god. Ei, onneksi meni huti toi stunni. Piruviäkö? Come on, missä meidän teammateit on? Nice, tapas se. Eikö sä saanut sitä vieläkään? Se ei saanut sitä hengiltä sitä pirun firebeatä. Ei voi olla todellista. Hetkonen, kummas me oltiin äsken? Mä enää muista. Terve! Nope. Nice! Ei mahtanut mitään. Oh, they're priority crashing! Tää täs on kyllä sillä lailla, että jos nää menee täällä tosiaan lähelle, niin kummatkaan ei ota tosta osumaa. Pitäis olla sellainen immuuni, että toksikko on toksikille immuuni ja... Tiedätte mitä tarkoitan. Terve! Oh, se meni kuolemaan. Kulkumalla. Mä olen tulessa. Kuole! Sillä on hirvee tankki, piru viekö. 47%. Piru viekö, kun niillä on 200 healttia. Hetkone, kalleria. Missä on kalleria? Mennään täältä kautta. Toi mukaan täältä pääsee tonne noin. Varmaan saadaan yksi päkkikin avattu tän jälkeen. Mä veikkaan, että se tulee just sen verran. Nice, me voitettiin. Hyvä homma. Ilman mua, jos mä en ois joenut tähän näin, niin ei ois tullut kato voittoa. Mitä tapahtuu? Backyard, mitä? Taas peli kaatuu. The game session has ended and you have been disconnected. Oh no. Sainko mä masseja? Sain mä masseja. Käydään piru viekö avaamassa yksi päkki tässä välissä ja mennään vaikka Team Vanquishia pelaamaan. Mä haluan tota somburpia pelata. Yök. Elikkä seni sombolis back, please give me something good. Ei. Game sound barrier. Meh, olipas huono päkki. Mennään Team Vanquishiin. Ja toivotaan, että päästään pelaamaan. Alright, let's do this. Päästään pelaamaan. Ui, zombeilla. Hyvä juttu. Niin päästään pelaamaan Dr. Toxicilla. Oh my god. Mikäs mappi tää nyt oli? Tää oli kans hyvä mappi. Tää oli tää lumimappi. I like this. Mistäs tosta? Terve! Nice, tuli Shared Vanquish. Tääkin on keskeneräinen. Me johdetaan aika ylivoimaisesti. Mikä on kyllä ihan piru hyvä juttu. Mennään tänne auttaa tuota. Okei, mä veikkaan, että ei toi tarvi paljon mitään apua. No. Mietin sen tappavaa. Piru viekö, mä en oo taas kirjautunut tällä näin tonne noin, niin mulla on lähtenyt noin expat pois. Ui. Se oli nätti väistö molemmista. Toi veti... Ui. No. Kerkäsinpä kehuntaa sitten. Väistin ton, mikä toi oli toi husk. Ei mikä se oli, shookshotin. Piru viekö, se veti sen huskhopin tohon noin, niin ei... Ei päässyt edes teleportilla. Karkuu, terve. Lata. Noin. Nice. Tää tekee hedun kyllä aika hyvin. Aika hyvin lämää. Nice. Jumperi ei huomannut onneksi mua. Oi, mulle teleportti. Älä me karkuu. Nice. Sieltä tuli level 5. Terve. Op. Ei, piru viekö. Assisti tuli vaan siitä. Huono juttu. Mähän sain tosiaan striimissä sen Iron Citroni. Sehän on se legendaarinen, niin... Piru viekö, pitää varmaan sillä pelaa seuraava jakso, koska... Mä sain sen auki! Ei! Et oo tosissaan siihen toi... Hiilpallo vielä tollaan noin. Damn, son!
Tosiaan saisin legendaarisen Iron Citronin. Vihdoinkin niinku joku kunno... Varmaan ensimmäinen hahmo, minkä mä oon saanut legendaarisen auki tuolla noin. Ihme tuuri ollu niinku siinä. Naps, naps, naps. Oi! Ai, se kuoli justiinsa. Siitä vähän healtti. Terve, plasmapi. Oi, oi, ei. Juu, shall not. Tapa säänsä. Mä en uskalla mennä sinne. Nice, sit tuli Shared Vanquish. Hyvä homma, hyvä homma. Mitä mä teen, mitä mä teen? Okei, siihen tuli... Siihen tuli voita! Niin pirusti. Siellä on kaksi kiusaamassa sua. Mä auta. Naps, naps, naps. Oi, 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 oi. Come on! Hyvä! Hyvä, toi Oostari tuli auttamaan. Nice, Dobleroni tuli siitä. Vitsi mitään munkitusta meikäläiseltä. Nice, siitä tuli vielä kuesti tehty, okei. Okay. Mä en huomannut, että mulla oli joku kuesti. Kuesti siinä niinku keske. 5 000 tuli siitä. Didi. Tuo oli keskeneräinen, mun mielestä mä sain tässäkin aika hyvin niinku vedetty tappoja. Tuon mukaan tää ei nyt kaadu tässä näin, niin pääsee sitten niinku ihan uuteen peliin. En pääse tanssimaan. Piru viekö? Vitsi, toi All-Star näyttää hienolta. Kato taas, 8 tappoa. 8-4, no niin. On 8 koode. Ei kun 4 koode. Ihan hyvin meni. Boney Island, nice. Nyt vedetään, katsotaanko tää pelaaja. On täällä ihan okosti. Plantsee on vaan vähän vähemmän. Ei se, mua se ei haittaa. Ehkä niitä plantseja saattaa vähän haitata se. Mutta hei, let's do this. Katsotaan ketä. Tää on vähän sellainen iso mappi, niin ehkä vähän ongelma täällä Scientistilla pelata, tai Dr. Toxicilla. Terve! You can see me! Oh. Älä vedä huuskoppi! Ei, se tuli takapäin toi... Mikä se oli? Rockby! Vitsi, toi härön näköinen muuten, kustomointi silläkin. Damn! No assistia vaan pukka. Nyt kun vaan tiedettäis, mikä se seuraava lisäri on, mikä tähän tulee. Se on vissi jotain niihin gnomeihin liittyvää. Että. Sinänsä mä en haluis pelaa sitä gnome-hommaa ollenkaan, se oli niin tuskaa. Mut puuttuu kyllä niitä hahmoja. Mutta se on se, että jos sä pelaat sitä tunnia, sit sä et sakkaa sitä hahmoa, niin se niinku harmittaa. Haluuks tosta healttii? Mui. Mui nikkä. Vieläks nää kämppii tuolla noin ylhäällä? You can't see me. Onks täällä joku afkina? Hetkona. Ai, siinä on plasmapi. Terve! Nyt siitä vähän toksikkia. Oi. Eka tappo vasta meikäläiselle. Oi, Rockbee, rauhoitu. Et oo tosissas. Vitsi toi tappo nopeasti, tos on ihan hullu toi splash damage. Vast 1 tappo. Teri ei ole nyt liekeissä tosiaan, Teri on nyt niin sanotusti ruosteessa. Mennään smyykaamaan täältä näin, jos päästäis. Ui, toi ei kestä paljon. Terve, you are mine. Noin. Oi. Nice. Tapas se, nice. Save dälli 3 kertaa. Tuo on kyykkypaskaa toi noin. Terve! Et osannut odottaa meikäläistä. Healthy. Nice. Tuo meni aika hyvin putkeen. Onks täällä se Rockbee kämppimässä? Ainakin kuuluu sen ääni, mutta tulee toi... Korni ei varmaan huomaa meikäläistä. Oi, se tulee jumper. Terve! Äkkiä tapetaan tää tästä. Noi! No. Mennään tänne näin. Terve! Paljon 5 striikki! Nice. Jatketaan sitä striikkiä vielä. Mennään tästä 6. Nope. Nice. 6 striikki. Meneekö 10 tänään? Menisikö 10? Nope. Oi. Mene sinne ylös! Oi! Se tulee se pirun jumperi! Mä luulen, että se jumperi tulee mun perässä. Oi että, mutta ei se vissi yrittänyt jahdata mua. Mä olin ihan paniikissa tos noin. Aika hyvin me johdetaan. 15. Riivaa kuuluu vaan sieltä. Box. Mikäs täällä kämppi? Kato, molemmat tästä näin. Come on. Olisit antanut mulle sen toisenkin. Oh my god, mitä tapahtuu? Liikaa vihollisia joka puolella. Come on! En saa sitä hengiltä. Vitsi kun tuo on niin hirveä tankki. 14 rossa. 1 osuma olisi varmaan riittänyt tohon noin. No, ei se mitään.
Ei se mitään, tässä nyt ei mitään killstreakkejä niinku se on Call of Dutyssä, niin ei sillä sinänsä harmita kun kuolee. Kuolee, mutta olisi kyllä silti niinku paljon mukavampi kun saa tommoset niinku kunnostriikkiä. Kunnostriikkeen tulehan siitä parempi fiilis. Sitten käydään toi Rockby rektaamassa, se on tappanut mut muutaman kerran tässä näin, niin mua vähän harmittanut. Toi ei ees huomannut mitään toi tossa. Terve! Oh, nice! Tiedät, joku on mun takana tai jossain, oh my god. Hiiop! Ei. Se kuoli onneksi. Se kuoli onneksi, se piru. Mikä toi oli? Jumperi! Siitä healttii. Nice! Meille voitto. Huhhuh. Pääsisinkö mä tanssimaan? En mä kyllä usko. Voi olla, että mä sain kun parhaimman striikin. Ehkä. Hikisen. Sainko mä sen 7 vai 6? 6 tai 7. Kato! Mä sanoin, että pääsen tänne. Pitkästä aikaa pääsin tanssimaan tonne noin. Pelataan nyt piruviäkä 1 peli. 11 ja 4. Piruviäkä mikä koode. Jigraa! Totta kai täältä tulee sitten Colosseum, kun on tämmönen niinku... Pitää pelaa täällä lähitaistelumiehellä. No ei voi mitään, ei voi mitään. Yritetään parhaan, mennään tänne keskelle ja mennään kuolemaan. Se on se kaikista paras taktiikka. Tulis mun takaa, ai se tuli 2 impiä. Härän kuulosia noi impit. Terve! You shall not pass. Jäikö se? Ui. Nice, se kuoli onneksi. Harmi vaan kun ei saanut Shared Vanquishia. Mun mielestä mä tein kyllä siihen aika paljon lämää, niin ihmettelin, ettei se kuollu. This jumper is on fire. Nice. Et oo tosissas. Mulla on mikä health stationi siinä, et sä ois voinut pystynyt tappaa mua tosta noin tollain vaan. Huijari. Mä reportaan sut. Katsotaan mikä sen nimi on reportaan. Ei vaan. Se oli vitsi. Kai se mut tappoi ihan legitisti, ainakin toivon mukaan. Revived. Tässä ei tule kyllä niin nopeasti noita tappoja, kun tää on niin pirun iso tää mappi. Pirun iso mappi, siis aivan liian iso mappi. Ei sovi scientistille ollenkaan tämä mappi. Joutuu kiertää 200 kilsa. Mietikään, kun tässä olisi joku juoksunappi, että tää vois mennä sitten vähän kovempaa. Hetkonen, kuuluuko täältä jotain ääntä? Täällä on jossain joku, kato, siellä on kyykkypaska, käydä tappaa sieltäkin. Hop, nice. Mikä mua ampuu? Siellä on aina jossain protektaamassa. Mä tiesin, että toi piisuutteri oli tossa. Aa, siinä oli toi kop. Sama jätkä, mikä tappoi mut siinä aikaisemmin. Ei vitsi oo tosissaan. Ihan niinku ois suunnitellut se, että mä menen kämppään tähän näin. Niin Vena tai coveraa se mua tässä näin. Joo. Mitä tää yrittää tehdä? Onko se kuoli? Mä luulen, että yritikin niinku esittää jotain näkymätöntä. Osataan puhua suomen kieli. Ei, me johdetaan, mitä ihmettä. Kato, se on täällä, ei ollut kyykkypaskalla tällä kertaa. Tällä kertaa saat mun ja se ei, nice, eikä ollut se kop boosteri vai mikä olika auttamassa sua. Kuole! Piru viekö, olis jättänyt mulle vähän tappoja. Saat meikäläisen. Naps, nice, Shattered Vanquish. I'll take it, onks täällä joku? Katoks täällä tää mikä on, ei tää ei oo se ketään mut tappanut. 3 streakia, level 6, nice. Mä tuun auttaa sua. Mä revaivaan se. Jop. Tyn. Nice. Oi mitä? Mistä tää ilmesty? Gain BBC. Mä saan sen revaivattu se impin, mä saan siitä expat. Muhohohoho. Minkä levelle mä oon? 755. Kuis moni on pelannut Battlefield 1, mä pelaan sitä tossa noin vähän PC:llä. Ja kyllä täytyy sanoa, että aika mahtava se on, että tuntuu oikeesti, että on niinku siellä sodan keskellä. Ne äänet siinä pelissä ja niinku tulee semmonen oikea fiilis, että sä oot oikeesti siellä sodan keskellä. Ja kaikki talot menee niinku ihan ihan murskaksi ja tankilla pääsee ajelemaan, niin se on jotenkin hieno fiilis. Hieno fiilis. Kato, varo sitä jumperia. Impi vaan sekoo sieltä. Mihin se jumperi meni? Ai, se kuoli siihen. Se oli one shot, one kill. Se oli tämmönen niin sanottu quickscope. Terve! Mennään tohon tommonen. Toi ei tajunnut, että teleporttasi takia. Ui, terve!
Terve, terve, terve. Oi. Naps, naps. Lataa, lataa, lataa. Nice. Mikä? Streak 5. Yritätkö se kuuppaa mut? Et. Sä yrität tulla vaan syömään meikäläis. Syö se futikka siitä. Nice. Nice, nice, nice. No ei, tosissaan se assisti vaan. Hop. Oi, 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 oi. Ei, tosissaan. Sä et pääse tänne, sä et pääse. Nice. Se ei pääse. Jaa. Voi vitsi tommoset lepakon siivet tai mikä onka. Tuli kyllä jännä sellainen. Meet tonne suihku lähtee se jumperi pääse tänne. Mut sit siellä on just toi tykkimuodostelmas toi piisuutteri. Very härö, very härö. Hihi. Hihi. Mä en ole itseasiassa käyttänyt oikeastaan tuota energivarppia. Onko kertaankaan tässä GV2:ssa? Ykkösestä tuli käytetty ihan sikana, koska siinä oli se yksi mappi, oli se Walnut Hills. Niin siinä pääsi sillä niinku jännästi sinne yhteen objektiivipaikkaan tai sinne niin. Terve! Terve! Oi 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 oi! No saan mä sen tässä yhden hengiltä sit. Mä menin tiimi eka. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Musta tuota vaan kuollut varmaan joku miljoona kertaa. Yksi tappo meille, yksi tappo meille. Olis mä meidän tiimi eka? Mä en näe sitä vielä, ei pysty näkee. Kohta nähdään. Pääsinkö mä vielä tanssimaan tai jotain? 9:llä voitettiin. Nice, nice, nice. Katsotaan, paljon tuli 6 tonnia vaan massia. Kato, pääsi! Eniten tappoja, eniten tappoja. Ne. Oli tää ihan jees karakteri käyttää mun mielestä. Hiihot. Katsotaan statsit. 11.5, okei, se meni ihan hyvin. Mä luulin, että mulla oli just joku hikisen yhden koodin, mut näköjään yli 2 koodin, eli Vanquish Masteri. Tai eiköhän me lopeta tää jakso tähän näin. Tosiaan, meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.